Vasemmistoliiton kansanedustaja Anna Kontula on julkaissut kirjan nimeltä Kadonneen järjen metsästys. Siinä hän esittää huolensa siitä, että yhteiskunnassa keskustelussa ja myös politiikassa tunteet ja terapiapuhe painottuvat liikaa. Hän sanoo, että politikoilta ei enää odoteta tekoja tai argumentaatiota, heiltä odotetaan tunneperformansseja. Asiakysymyksen vieraana Anna Kontula. Kansanedustaja Anna Kontula, lämpimästi tervetuloa haastatteluun. Kiitos. Ovatko kansanedustajat ja äänestäjät kadottaneet järkensä? No mä luulen, että pikemminkin on luotu semmoisia keskustelufoorumeita, joilla järjen käyttö ei ole sallittua. Ja sen takia sitä täytyy vähän etsiä. Hmm. Esseekokoilemassa arvostelet sitä, että tämmöinen tunne- ja terapiapuhe on valtaa niin kuin yhteiskunnassa ja myös poliitikkojen puheissa, niin miten se esiintyy konkreettisesti? No se esiintyy esimerkiksi niin, että yhä enemmän poliitikot antavat ulos tiedotteita ja lausuntoja, ja toisaalta media uutisoi poliitikkojen kantoja niin erilaisella tunnepuheella, eli kansanedustaja X pöyristyi tai järkyttyi tai olen hämmästynyt siitä, että et jotenkin niinku keskiössä ei ole se, mitä mieltä joku on asiasta, vaan se, että millainen tunnekuohu on poliitikossa kulloinkin herännyt. Että politiikasta on tullut vähän semmoista omien fiilisten raportointia, mikä musta on tietysti hirveän huolestuttavaa sen takia, että eihän kansalaiset meitä noin pääsääntöisesti tänne valitse tuntemaan tunteita, vaan tekemään, perusteltuja päätöksiä, mielellään viisaita päätöksiä. Toimittajana voin ehkä tunnustaa, että mäkin olen syyllistynyt siihen, että tulee tämmöisiä otsikoita, että joku jyrähtää tai joku loukkaantuu tai näin. Että, tuota, tällä viikolla oli tämä eduskuntatalon pylväinen töhriminen, niin nähtiinkö näissä kansanedustajan kommentissa jotenkin tämmöisiä tunneperformansseja? Tai? No joo, mutta siinä ehkä poikkeuksena toisin kuin muuten, niin oli kysymys oikeista tunteista, eli se todella meni selvästi ihon alle. Täällä näki käytävillä, että edustajat ja muukin henkilöstö oli aika täpinöissään siitä, että se nosti semmoisen niin pöyristymisen ja hämmentymisen ja ehkä vähän turvallisuuden tunteen järkkymistäkin. Ja silloin katsottiin, että niistä niin kuin raportoitiin ulos. Monestihan on niin, että jos poliitikko ei tunne asianmukaista tunnetta oikeassa kohtaa, niin sen pitää vähän teeskennellä tuntevansa, koska se normi on niin vahva, että sun pitää tuntea tietyllä tavalla. Ja sen takia liikkeellä on paljon myös feikkitunteita. Ja tietysti se on aina kulttuurisidonnaista, että miten me mitäkin tunnetta esitetään. Että se, että tunteista puhutaan paljon ja siihen rohkaistaan, ei suinkaan tarkoita, että kaikki tunteet olisivat sallittuja. Vaan samanaikaisesti siihen liittyy aika tiukka normittavinen, että mitkä tunteet on ok milloinkin. Ja sitä peliä sitten poliitikkojen oletetaan pelaavan. Et mä saan aika paljon kansalaisilta palautetta siitä, että en ole hoitanut tunneperformanssejani oikealla tavalla. Että en ole osoittanut oikeita tunteja oikeassa paikassa, vaan pyrkinyt niin asia-argumentointiin. Onko poliitikossa vaikeaa pärjätä nykypäivänä, jos ei jotenkin ole koko ajan jakamassa tunteita ja osoittamassa empatiaa ja näin. Mä en sanoisi, että on vaikeaa pärjätä, mutta joutuu tekemään vähän töitä sen eteen, koska tavallaan silloin on koko ajan niin kuin suhteessa siihen normiin. Et ehdottomasti se tunne, tunnepelaaminen on se helpointi Ja Siihen tietysti rohkaisee paitsi se, että media suosii klikkiotsikoita, joissa tunne toimii aina paremmin kuin, paremmin kuin perusteltu argumentointi, niin myös sen takia, että sosiaalinen media on niin kiivastahtista, että ei välttämättä ehditä silloin, kun pitää jo kommentoida, niin miettiä niitä asioita ajoissa. Eli ei ole tavallaan antaa siihen ensimmäiseen tyrskyyn oikein muuta kuin tunteita, kun asioiden ajatteleminen on hidasta puuhaa. Voiko tämmöinen tunnepuhe myös jollain tavalla harhauttaa äänestäjiä, kun puhutaan vaikka vaikeista asioista? Ilman muuta. Jos jostakin asiasta pystytään nostamaan voimakas tunneperäinen kohu, niin se usein peittää alleen tylsiä ja hankalia ja epämiellyttäviä asioita, joihin ei saada liimattua samanlaista. Niin kuin tunnetta kylkeen. Jos ajatellaan esimerkiksi tämän hallituksen nyt toteuttamia leikkauksia, jotka saattaa köyhimmissä tuloluokissa tarkoittaa aivan merkittävää elintason heikkenemistä. Siihen ei jos kiinnittynyt samanlaista tunnepuhetta, joka olisi nostanut sen päivän politiikan kohuutiseksi, kuin esimerkiksi tämä, tämä tällä viikolla tapahtunut pylväiden maalausaksidentti. Eikö toisaalta valtiovarainministeri Riikka Purraa välillä moitita, jotkut ehkä jopa ihaileekin sitä, että hän ei osata empatiaa, kun mm -hmm. hän perustelee näitä leikkauspäätöksiä? Niin. En minäkään työajallani osoita empatiaa, en ainakaan niin kuin, niiden varsinaisten kokouskäytäntöjen ulkopuolella. Siis ajattelen, että on tärkeää osoittaa empatiaa dialogissa mutta silloin kun mä teen päätöksiä jostakin asioista, niin mä käytän mieluummin siinä etiikkaa. Mm. Ja musta on... Äh, empatia on huono ohje silloin kun pitää tehdä päätöksiä äh, tuhansien, kymmenien, tuhansien, miljoonien ihmisten asioista, koska ihminen ei voi koskaan asettua ja ymmärtää niin monien eri ihmisten asemaa samanaikaisesti. Sen takia äh, empatia pakostakin ohjaa meitä niin suosiin sitä, mikä on lähellä ja tuttua ja helposti samaistuttavaa. Ja tästä syystä minä pidän äh, tätä empatian ylikorostumista niin poliittisessa diskurssissa aika vaarallisena jopa. Ja mua huolestuttaa se, että samanaikaisesti tässä kirjassa mä puhun siitä, miten äh, rationaalinen argumentaatio, niin se, se ei enää ole edes ihanteen tasolla mitenkään keskeistä politiikassa. Mutta toinen, mikä sieltä puuttuu, on etiikka, siis kysymys siitä, että mikä on oikein, mikä on kunniallista, mikä on säällistä mikä on sellaista, minkä mä uskallan, niin kuin, tai että mä uskallan seuraavana aamuna katsoa itseäni peiliin ja sanoa, että en tota, selkäranka on säilytetty. Mm. Niin tämmöisiä kysymyksiä ei politiikassa enää juurikaan esitetä. Mm. Ja mitä politiikasta jää, jos viedään sieltä rationaliteetti ja etiikka? Se, se on semmoista niin kuin saippuakuplien perässä juoksentelua sen jälkeen. Mm tämä havainto, niin onko se vaikuttanut siihen, että olet itse päättänyt sitten tämän vaalikauden jälkeen jättäytyä pois eduskunnasta? No sanotaanko näin, että korkeintaan välillisesti se syy, miksi mä haluan tehdä nyt politiikkaa toisella tavalla, on pikemminkin se, että mä en koe, että tässä talossa on mahdollista kiinnittää huomioon niihin kysymyksiin, jotka mun nähdäkseni on ilmi selvästi paitsi meidän oman kansakunnan, myös ihmiskunnan kannalta niitä kaikkein tärkeimpiä. Eli tämä talo on jäänyt ikään kuin semmoiseen 1980-luku johon ei ole tullut juuri mitään uusia kysymyksen asetteluja sen jälkeen, että puhutaan edelleen työllisyydestä ja velkaantumisesta ja niin poispäin. Kun ympäristökriisi koko ajan syvenee meidän ympärillä ja jokainen tekemätön vuosi, tuottaa meille niin kuin, isompia kustannuksia tulevaisuuteen. Nyt jo tiedetään, että vaikka ympäristökriisi pystyttäisiin, siihen tartuttaisiin nyt kaikin olemassa olevin keinoin, niin siitä huolimatta murros on aivan valtava, eikä siihen varauduta tässä talossa juuri millään lailla. Mm. Niin ajattelin, että ehkä mun pitää mennä kattoon tämän talon ulkopuolelle, että josko joku jossain muualla olisi kiinnostunut pohtimaan näitä asioita. Ajattelin jatkossa käyttää aikaani enemmän kirjojen kirjoittamiseen ja keskittyä siihen nimenomaan semmoiseen synteesikirjallisuuteen, jossa pyritään kansankielisesti tuomaan esiin eri suunnista tutkimustietoa ja vastaan sellaisiin kysymyksiin, jotka vaativat enemmän perehtymistä ja aikaa kuin mihinkä päivittäisjournalismi pystyy. Jos me vielä mietitään tämmöistä tunnepuhetta, niin kumman suusta sitä tulee enemmän oikeisto vai vasemmista? Onko siinä mitään eroa? Mun mielestä ei voi tehdä eroa. Että se on erilaista, kun sitä käyttää oikeisto tai vasemmisto, niin kuin siinä on eroja, kun sitä käyttää nuoret ja vanhat tai miehet tai naiset. Et siinä, siinä, on niinku sävyeroja ja ihmisiä myös roolitetaan eri tavalla, että niille sallitaan erilaisia tunneperformansseja eri tilanteissa. Mutta kyllä, mä puhun tästä ilmiöstä ikään kuin tällaisena ajan henkenä, joka koskettaa niin kuin yleisesti meidän tapaamme ajatella asioista. Ei, ei jotakin yhtä ideologiaa tai puoluetta tai ryhmittymää. Mistä se ajanhenki kumpuaa? No tuohon, kun osaisin vastata. 1920-30-luvulla kirjoitettiin paljon kirjoja ajan hengestä ja se oli silloin niin kun sellainen niin kun yksi aikalaisanalyysin muoto. Nykyään sitä ei enää niin paljon harjoiteta, mutta vähän semmoista mä yritän tuossa tavoitella. Jokaisessa ajassa niin syntyy sellaisia hegemonisia tapoja ymmärtää maailmaa ja usein ne on tyypillisesti sitä, että jonkun tietyn kuplan sisällä muodostettu tapa puhua ja ajatella asioista, niin alkaa levitä sen ulkopuolelle. Pitkään meillä esimerkiksi oli kristinuskolla ja kirkolla tämmöinen hegemoninen asema meidän yhteiskunnassa, jossa käytettiin kristillisiä vertauksia yhteyksissä, jotka ei välttämättä millään lailla liittynyt, liittynyt uskontoon. Ja nyt tällä hetkellä niin tuntuu, että hyvin laaja-alaisesti läpi eh, yhteiskunnan eri sektoreiden, niin asioita pyritään hahmottamaan ja niille selvitystä ja ratkaisuja löytää terapian kielen kautta. Ja tämä näkyy esimerkiksi eh, erilaisissa verkkohauissa siinä, että terapiaan liittyvän kielen ja sanaston käyttäminen on moninkertaistunut. Hmm. Tämän haittapuolena tietysti on, että terapia ja ylipäätään psykologian niin koko apparaatti on luotu ensisijaisesti yksilöitä varten ja se sirpaloi ongelmat yksilöiden ongelmaksi. Niin, että esimerkiksi tuossa kirjassa kuvaan sitä, että tilannetta, että kun henkilö kokee, että häntä pelottaa astua ulos kotoonsa, koska hän on joutunut väkivallan kohteeksi ihonvärinsä takia useita kertoja, niin ratkaisuksi tarjotaan mindfulnessia, eikä sitä, että rasismia pitäisi vähentää yhteiskunnassa. Tätä mä tarkoitan sillä niin terapiakielen yksilöivällä ja pirstaloivalla vaikutuksella. Mm. Toinen ikävä puoli, mikä siihen liittyy, että se tekee tietyllä tavalla ihmisistä passiivisia uhreja. Se näyttää ihmisen niin kuin sellaisena hauraana olentona, joka menee rikki, kun sitä vähänkin sormella tönäsee ja, ja tota, niin kuin jotenkin mielen ja hyvinvoinnin kasassa pitäminen edellyttää aivan valtavaa terapiateollisuutta erilaisista itseapuoppaista niin ammattilaisistuntoihin, jotta ihan tavallisesta elämästä selviää läpi. Ja sellaiset ihmiset on helppo, helppoja hallita, jotka kuvittelee, että, että, sankaruus on sitä, että jotenkin niin pitää itsensä koossa ja toimintakykyisenä. Kun... niin mä ajattelen, että yhteiskunnan kriteerit pitäisi asettaa jotenkin niin, että ihmisillä on aikaa niin kuin normaaliin parantumisprosesseihin sen normaalin elämän puitteissa, että aina ei tarvi panna niin kuin hälytysnappulaa päälle, kun jotain pientä tapahtuu. Mutta sehän edellyttäisi aika lailla niin kokonaisvaltaisesti erilaista maailmaa. Semmoista, jossa esimerkiksi sulla on lupa sairastua avioeron myötä mm. ja niin kuin, olla poissa pelistä joitakin viikkoja. Jos mietitään nykyistä tätä parlamentarismia, mediaympäristöä ja tätä kaikkea, mitä tässäkin talossa koko ajan tapahtuu ympärillä, niin uskotko, että vielä palataan sellaiseen maailmaan, että faktat voittaa ja argumentaatio voittaa. Jos mietitään tätä nykyistä mediaympäristöä ja politiikan kulttuuri. No siis mä oletan, että meidän aikamme on tulossa melko pian päätökseensä. Puhutaan kymmenistä vuosista. Eli vielä meidän elinaikanamme todennäköisesti, niin sen tyyppinen maailma, johon me olemme kasvaneet, niin ei enää jatku vaan tilallaan joku toisen tyyppinen maailma. Ja ää, Sen takia on hirveän vaikea sanoa yhdestä ilmiöstä, että, että mitä merkittävää ehkä sen osalta tulee tapahtua, kun kaikki mahdolliset palikat on yhtä aikaa liikkeessä. Ja jo pelkästään se, että jos fossiileista luopuminen toteutuu, mihinkään nyt kaikki. Suurin piirtein koko maailma on sitoutunut. Se yksistään aiheuttaa jo samankokoisen murroksen kuin aikanaan siirtyminen maatalousyhteiskunnasta teolliseen yhteiskuntaan. Eli en osaa sanoa muuta, paitsi että yleensähän elämä on aaltoliikettä. Ja ajattelen, että jos se keskustelu, mitä tässä nyt tänä syksynä on käyty tästä niin kuin tunnepuheen roolista, niin on osaltaan vastareaktio sille, että on ehkä menty liian pitkälle ja nyt sitten otetaan takaisinpäin ja mietitään taas, että mitä muuta tarvitaan. Mitä sinulle tarkoittaa turvallinen tila? Jos tehdään niin, mä en vastaa tähän minulle kysymyksenä, vaan yleisellä tasolla, koska mä edustan niin huonosti keskivertoa tässä suhteessa, mutta Turvallinen tila yleensä on sellainen tila, jossa ihmiset noudattaa sellaisia hyviä käytöstapoja, jotka liittyy toisten ihmisten huomioimiseen ja kunnioittamiseen. Eli tila on rakennettu niin, että vaikka siellä käytäisi ankaraakin väittelyä asioista, niin ihminen voi olla turvassa sen kanssa, että, että hänen niin kuin henkilökohtaiselle alueelleen ei, ei mennä. Eli Toisten kasvoja suojellaan sen verran, kun ihmisten välisessä kanssakäymisessä hyvien tapojen mukaan sitä kuuluu suojella. Ja tokikin myös fyysistä turvallisuutta. Kestääkö ihmiset nykyään enää sellaista rajuakin väittelyä, rajua kohtelista väittelyä? No eihän sitä kestä, jos sitä ei missään harjoitella eikä opetella. Että jos... Mä ajattelen, että suomalaista poliittista kulttuuria vaivaa sellainen konsensusfetissi, että, että siis ajatellaan, että kaikki on hyvin ja oikein, jos kaikki on samaa mieltä. Ja sehän on ihan väärä ajatus. Pitäisi ajatella, että nyt on joku hälytystila päällä, jos kaikki on samaa mieltä. Että normaali tilanteessa, jos edustuksellinen demokratia toimii, niin sen koko homman idea on, että saadaan erimielisiä yhteen. Ja ne erimieliset myös kertoo mielipiteensä, jotta niitä mielipiteitä voidaan avoimessa tilassa Punnita, ja sen jälkeen ei päädytä konsensukseen, vaan päädytään kompromissiin, joka voi olla joku näistä kannoista tai joku niiden sekoitus. Mutta tällaista prosessia ei pääse syntymään, jos ei ole mahdollista eri mieltä olevien, olevien ihmisten kertoa ja koetella kantoja toistensa kanssa. Loppuun vielä, että mitä aihetta seuraava kirja tulee käsittelemään. No mä olen aloittanut kirjan, jossa mä pyrin jäljittämään, että mitä maailmankuva voisi olla, meidän maailmankuva voisi olla fossiilien jälkeen. Mä ajattelen, että kun aikakausi vaihtuu toiseksi, niin aina aikaisemmin meidän maailmankuvassa on tapahtunut isoja muutoksia ja on todennäköistä, että niin käy nytkin. Ja tämän takia mä olen nyt viime aikoina lukenut paljon teologista kirjallisuutta ja yritän kaivaa esiin, että mitä kristillisellä teologialla on antaa fossiilien jälkeiseen maailmaan, että elääkö Jumala sen jälkeen vai onko, vai onko tullut aika vaihtaa jonkin toiseen uskontoon. Tällaisia asioita pohdin tällä hetkellä. Me jäädään, me jäädään ottamaan sitä mielenkiinnolla ja innolla. Kiitos paljon haastattelusta. Kiitos.